mikä on ollut sellainen mieleenpainuvin tarina, mikä sieltä on noussut esiin Rakkautta ja anarkiafestivaalin historiasta? Ehkä ei niin kuin yhtä tarinaa niinkään ole helppo löytää, mutta niin kuin hirveän paljon tarinoita ja sellaista niin kuin ajankuvaa ja festarin fiilistä kiteytyy siihen, että vuonna 1993 on ollut tällainen festivaaliristeily Tallinnaan, koska elokuvien Necromantic ja Thriller Killer -esittäminen on suomalaisen silloisen elokuvasensuurin vuoksi jouduttu niin kuin eksportoimaan Tallinnaan, koska niitä ei ole saanut yksinkertaisesti näyttää edes aikuisyleisölle Suomessa, koska Suomessa oli monellakin tapaa niin kuin hyvin tiukka elokuvasensuuri, mitä R&A festari varhaisvaiheessa aktiivisesti vastusti ja toi niin kuin niitä elokuvia, joita ei muuten saanut esittää vaikka Leikkaamattomana esille, mutta sitten tuli nämä pari leffaa, joiden vuoksi festari ikään kuin parin näytöksen ajaksi siirtyi Tallinnaan, ja kyseisenä vuonna oli myös niin kuin aivan poikkeuksellisen kova ja ehkä niin kuin jälkikäteen katsottuna kaikkien aikojen kovin ohjaaja vieras kaarti, joka sitten myös lähti tälle risteilylle, jossa Lauri oli mukana, mä en ollut. Joo. Neuvostoliitto oli pari vuotta aikaisemmin lopetettu ja yhtäkkiä siellä oli esimerkiksi elokuvien katsomisen suhteen paljon vapaammat markkinat kuin mitä Suomessa oli tohon aikaan. Et sitä ennen meillä oli ollut ainoastaan niin kuin länsimaiden tiukin elokuvasensuuri, ja sitten katsottiin olla niin kuin vapaampia kuin jotkut virolaiset ja venäläiset, jotka kävi Helsingissä tai pehmopornoa katsomassa, jos saivat tilaisuuden, mutta sitten se muuttuukin tuolla lailla noin. Mennäänkin sitten sinne, mikä hämmensi virolaisia. Siellä oli mielenosoitus tuon teatterin edessä. Et Suomessahan tuossa nyt ei sinänsä nuo elokuvat, mitkä Kalle mainitsi, niin kyllä niitä niin kuin harrastajat pystyivät aina katsomaan, mutta sitten se, että joku tuollainen siinä vaiheessa jo aika iso kulttuuritapahtuma, jo niin kuin instituutio, niin ottaa tuommoisen askeleen. Tai tuommoisia tavallaan ei huonoja, mutta aika epämiellyttäviä elokuvia menee niin kuin tavallaan ihan täysillä siihen taakse. Siinä oli jotain mahtavaa, että varmaan kyllä hautakivenikin vielä tulee mainita, että mä tällä laivalla olin. Siellä tosiaan niin kuin vieraina oli sitten John Woo, Gaspar Noé, Jan Kounen ja muitakin tota, niin kuin siis hyvin niin kuin monipuolinen semmoinen porukka, josta niin kuin, en tiedä, oliko ne nyt kaikki niin kuin fiiliksissä jostain saksalaisesta niljakkaasta nekrofilia-pläjäyksestä, mutta kaikki oli varmasti niin kuin hyvä reissu. Epätodellisella tavalla hyvä.